Kerropa siitä yksilöstä. Joo, tämä nyt on sellainen vähän sieltä kookkaammasta päästä näitä viime kesän bataatteja, eli kaksi tämmöistä, toinen vähän jopa isompi, semmoinen, joka painoi 2 kiloa 250 grammaa, ja tämä oli sitten sen kaverina siinä, eli aika suurikokoisia bataatteja tuli tänä vuonna, koska oli niin lämmin kesä. Et kesähän oli siis ihanteellinen niin kuin bataatin kasvatukselle Suomessa. Ja sitten vielä se, että mä käytin siinä aika paljon semmoisia kokemusperäisiä konsteja, millä mä niin kuin lisäsin sitten niin kuin sitä sen kasvatusolosuhteiden, tai paransin siis kasvatusolosuhteita niin kuin sekä maaperän lämpöä että sitten sitä myöskin sitä muutakin lämpöä siinä koko kasvukauden ajan, että aluksi käytin sellaisia tunneleita, mihinkä mä niin kuin toukokuun lopupuolella istutin ne taimet ja sitten kun se kasvoi sitten niin paljon sitä maanpäällistä kasvustoa siihen, niin täytyy sitten heinäkuun ensimmäisellä viikolla jo poistaa sitten nämä pienet tunnelit siitä. Ja sitten kun kesä oli todella lämmin, niin mä jätin puolet sitten niistä maista ihan sillain pelkästään vaan niin kuin luonnon armoille. Mutta kun oli täysin hellepäiviä, niin olosuhteet oli tosi mahtavat kyllä ihan sinne elokuun ensimmäiselle viikolle asti. Ja senkin jälkeen vielä säilyi semmoisena niin kuin tavallaan keskiarvoa lämpöisempänä koko se loppukesäkin. Ja sitten oli mulla vielä osa näistä bataateista kasvoi semmoisissa vähän isommissa tunneleissa. Eli mä rakensin semmoiset leveämmät tunnelit sitten, jotka mulla oli tarkoitus pitää sitten ja pidinkin sitten ihan sinne niin kuin sadonkorjuuseen asti, koska joskus on loppukesänäkin saattaa tulla vaikka jotain rankkasateita ja hyvin semmoisia huonoja olosuhteita, niin yritin turvata sitten niin kuin sitä kasvamista, että onnistuisi mahdollisimman hyvin sitten. Tällainen oli sitten, paljon oli sellaisia tämmöisiä tämän kokoisia nippuja, mitä tässä nyt on, eli sanotaan jopa 7 bataattia saattoi olla yhdessä taimessa kaikkiaan ja hyvin kookkaita oli jopa semmoisia lähes 2 kilon painoisia oli paljon ja yli kilo joka tapauksessa valtavasti, että tämmöinen niin kuin vähän keskivertoa parempi onnistuminen oli siis tänä kesänä ja jonkun verran tietysti se vaikuttaa myös sitten, että kun on kuitenkin 9-vuotena niin kuin kaikkiaan näitä kasvattanut, niin siinä on tullut sitten semmoisia, että sitä on vähän niin kuin oppinut sitä koko kasvuprojektia niin kuin sillä tavalla niin kuin turvaamaan sillä lailla, että vaikka sattuisi oikein todella huono kesäkin, niin varmuudella aina jonkun verran tulee sieltä. On tullut tehtyä virheitä paljon ja sitten on myös onnistumisia ja aina niin kuin pyrkii siihen sitten niin kuin oppii niistä virheistä sillä tavalla, että saisi aina paremmin onnistua, vaikka kylmissä olosuhteissa kuitenkin siinä mielessä ollaan täällä Pohjolassa. Että bataattiahan ei sinällään niin kuin kasvateta Euroopassa muuta kuin Pohjois-Ranska on niin kuin semmoinen, missä on niin kuin varmasti niin kuin pohjoisin osa, missä enemmän niin kuin kaupallisesti sitä kasvatetaan. Että se on Välimeren alue on semmoinen, missä vielä bataatti menestyy kyllä. Ja se on se minun kasvatukseni on sitten siinä mielessä harvinaisempaa, että kuitenkin ollaan niin kuin ihan Pohjolassa ja Skandinaaviassa. En tiedä esimerkiksi Ruotsista, että onko siellä minkä verran, mutta mä luulisin, että hyvin minimaalista kuitenkin on sillä lailla näissä kylmemmissä olosuhteissa.